No terve. Täällähän me vielä on. Tää on nyt torstaipäivä. Ajohommat jatkuu niinku 4. päivää. Tosin tiistai oli ainut, kun me niinku sain jotakuinkin koko päivä ajettu, että ei ollut sille muita haasteita kuin mitä nyt mehässä oli haasteita. Eilen oli tarkoitus, että tää homma niinku olisi saatu pakettia ja olisi saanut ajettua traktorin kesälahelle. No eipä suotu. Tuli haasteita ja ongelmia. Eilen en tosiaan kuvailu sitten, mutta tosta kouran sylinteri turpatiiviste alkoi vuotamaan. Muutama kuormallisen olin kerennyt ajoa silloin aamusta. Ja ei muuta kuin purkamaan sitä irti. No sitten kittee kylille ehtimään, saisko sieltä apuja paikalliseen hydrauliliikkeeseen mä, niin siellä oli aika vajaa miehitys, eivät kerenny sitä eilen laittamaan. Ja no sit mulla juolahti mieleen, että kaverini Ruusti on töissä tuolla yhdellä korjaamolla, ja kävinpä sitten kyselemään sieltä, että olisiko mahdollista, jos saisit purettua sitä sylinteriä vaikka auki. Mie saisin sitten todennäköisesti tiivisteet sieltä koneosapalvelulta Kitteeltä, ja hyöhän ystävällisesti auttoivat miestä mäessä kesken kiireisen päivän. Ja aika nopeasti sitten, no joutui siinä vähän ajelemaan tietysti, mutta saatiin kuitenkin sylinteri laitettua. Ei sitä, jos ei olisi Kitteen kyliltä apuja saanut, niin ei olisi eilen jatkunut hommat. Että me muutaman kuorman kerkesin sitten vielä ajelemaan siinä loppupäivästä. Muuten olisin joutunut viemään kesälahelle sen sylinteri omalle hallille purettavaksi. Ja se olisi sitten taas sieltä, kunhan olisit ajanut tuonne Kitteelle hakemaan taas tiivisteitä ja ajat takaisin kesälahelle, niin eipä olisi kehannut ennen paljon lähti tänne juurikkaan sitten ennen touhuilemaan. Se olisi jäänyt melkein tuo kassoaminenkin tälle päivälle, mutta eilen tosiaan kerkesin vähän ajelemaan ja nyt hommat jatkuu. Kaikki pitäisi olla ihan ok. Yritetään saada hommat hoidettua. Eilähän me tosiaan sitten, kun sai tuon koneen kuntoon, niin vielä illasta tai ilta hämärästä polettelin tänne pellolle jälkiin. Se oli mäntävä ihan perruttamalla silleen kärryn kanssa, jotta aina vähän kerrassaan eteenpäin. Ja sit kun tuntui, että lähti vähän jauhamaan, niin tuos niinku traktorilla eteenpäin ja sitten tuos perrutto kärryyn. Ja me nyt sitten on nää nyt leventynyt nää jäljet, jonkun kurma sai ajettu, jotta nyt tässä on ihan napakka pohja. Mutta tuohon umpihankkeen työntäminen, niin se oli vähän haasteellista omaa työnsä, mutta kyllähän siihen kun urat sai, niin on sieltä jo muutama kurma puuta ajettu. Pitää nyt jatkaa, ja sitten on vielä tuossa tienlajassa ja pihapiirissä jokunen kuorma. Toivotaan, että saisi tänään kaikki. Peruutellaan tänne. Moto teki täältä näitä tästä ojan varresta silloin Muusavuota yhteydessä, niin tässä on vähän huapoja koivuja. Vähän isompoakin pölliä, niin otetaan näitä nyt kyytiin tästä sitten. Tähän oli vähän haasteellisempi. Ei oikein niinku ympäri päässyt. Mie silloin tosiaan vaan perruttelin ja polin jälkeen. Mutta kulukohan tuo traktori takaperin. Se onnistus puottamaan tuohon. Kyllä se saattoi vähän nytkähtee tuo pölli. Otetaan vielä kerta kielon päälle. Kokeillaan vielä, onko se irti ennen kuin nostetaan tuo koivu pois. Ja se nyt taitaa. Koivu vielä painonut, mutta kyllä se jo nyt kysi. Koivu siitä pois.
Racks. Vähän tänne päin. Nyt onkin oikeesti jo. Nyt on jykke. Se on jo ihan miehekkään kokoinen pölli. Se ei olisi muuten enää 5 metrisenä kyytiin. Ihan nostamalla tullut, se olisi pitänyt vettä. Siihen tassu. Sen verran hurjan näköinen viritys, niin siirretään se nyt kuitenkin tosta vielä tonne vähän ylemmäs. Ei jää Lasse harmittamaan, jos siitä pyörähtää ja joku jänis vaikka jätilaa. Nyt se on parempi. Mennäs hikii tulla nimittäin. Siirtelin tuossa pari kassaa tuolta semmosia, mitä nyt uskon, että ei traktorilla sieltä olisi suonut. Ja mitä mie suunnittelin jo mönkijällä, ja siellä oli aikaisemmin sainkin jo pari, mitkä oli niitä mönkijäpinoja, mutta hyvän reeni siinä sai. Mietin vaan, että siirrän ehkä ennemmin, puoli tuntia siinä suurin piirtein meni. Traktori olisi 90% todennäköisyydellä ollut jumissa siellä. Sitten olisi varmaan puoli tuntia ollut aika lyhyt aika. Jos traktori oikeasti sinne jumittaa. Siinä ei reenata muuta kuin hermoja. Niitä saa reenata ihan tarpeeksi muutenkin. Se olisi vihon viimeinen kuorma nyt kyyvissä. Purku enää ja sitten pääsee Lasse kotia kohti.
Nyt ne on siinä. Jes. Bileet pystyy. Kyllähän niitä nyt tuli sitten kuitenkin ihan jonnin verran. Sanotaan, että suopi huokasta helpotuksesta. Mulla on nimittäin pikkusen oli semmonen huoli ennen tätä ajamisen aloittamista, että tätä nyt ei voi tulla tarpeeksi, että riittääkö meillä polttopuutarpeita sitten riittävästi. Etenkin kun se jäi se helmikuu käytännössä kokonaan pois sen sairastelun takia, silloinhan me olisi pitänyt mehässä olla varmaan kaikkein eniten. Nyt ei sitten ennen tässä paljon kevätpuolella kerennytkään sen jälkeen. No jonkun päivän olihan mie. Mutta joo, ihan positiivista. Kyllä nämä niin kuin polttopuut riittää. Olisi varmasti aika mukavasti enemmän, jos olisi saanut vielä helmikuussakin touhuta, mutta pitää olla tyytyväinen tähänkin. Ja pitää olla erittäin tyytyväinen, että nämä ajohommat on nyt ohi, pääsee muille askareille. Täytyy sitten sitä kyytihommaa nyt käydä järjestelemään kesälahden suuntaan näille. Ei mikään hirveän kaunis ottaa rankapinoa, mutta ei nyt ole mikään kaikkein taitavin kuskikaan, vaan eipä nyt ole toisaalta mitkään kaunein rankapinokilpailutkaan tässä menossa. Jonkun verran auttoi nyt, tuli sitä moton tekemää puuta, sitä on tässä. No tuossa nyt on kyllä ommokin seassa, mutta ehkä semmonen, olisiko viiennes, neljännes, viiennes, sitä luokkoa. Voipi olla moton tekemää puuta, niin se on ihan hyvänä bonuksena tuossa nyt sitten. Saahan klapia aikaan. Mutta tuolta tosiaan vielä telekkusi sieltä allalta pari kassaa äsken, niin mättämällä mätin tänne ylemmäs. Pariin kertaankin niitä sai mättä ja ruohata, mutta nyt ajattelin, että en lähde enää loppupäivästä jumittamaan traktoria sinne. Että sitten kun vielä venähtää ja ollaan huomiseen asti täällä, niin sain hyvän jumpan tähän muutaman ajopäivän päälle, kun oli tuntuu, että niin paikat ihan jumissa, kun on vaan könöttänyt tuossa. Niin sai ihan fyysistä työtäkin tehdä. Tää ei ole kyllä semmoista meikäläisen hommaa välttämättä. Siis ihan mukavaa homma on traktorilla ajaminen, mutta kyllä se jotenkin niin kuin oikea fyysinen työ on enemmän mieleistä. Mutta niin, nää nyt on tosiaan varmaan savotoitu tästä keväältä ainakin. Pikkusen minua kiinnostaisi, jos mie kerkeisin kesällä, niin kokeilla sitä rassiin kuvattua. Kenellä siitä on oikeasti kokemusta, niin kertokee. Siis ihan oikeasti olette, eikä mitään serkun kummin kaiman kokemuksia. Niin miten hyvin se kuivaa, jos tosiaan kuavetaan se puu nyt sitten. Juhannuksen aika joko se olisi hyvä tuommoinen lehtipuu kuvattua nurivua. Ja se sitten ajatus, että se niihin lehtien kautta haihuttaa. Tai onko se miten niin kuin jopa poltettavaa silloin syksyllä, vaan vieläkö se vaatii lisää kuivatusta? Siitä pistäkää kommentteihin, kuka oikeasti tietää asiasta. Mutta kyllä se vaan on semmoinen juttu, että aika hyvä fiilis tullut tämmöisestäkin. Vaikka sitä niin kuin monta kertaa kyllä kehtutti, jotta ei kyllä olisi mitenkään kehannut lähti. Lähti aina aamusta tänne mehtää hommiin. Mutta kyllä se sitten aina kun sai päivän käynti, niin hyvin mukavasti rullas. Mutta sitten se vaan pitää asennoittu oikein. Ja siinä sen sitten näkyy. Pitää vaan tehdä, eipä jää makkailemaan paikoille. Jottain kun aina lähtee touhumaan, niin sitä sitten vaan jottain suop aikaa. Kyllä se palakihtoo myöhemmin. Se on aika monessa muussakin asiassa elämässäni sama juttu. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin, pistäkehän peukkuun, jos tykkäsitte, ja pistäkee kysymyksiä, ajatuksia sinne kommentteihin, ja kanavaa sopi laittaa tilaukseen. Ei kun palataan taas. Morjes!